Iltapäivää taas. Ja valitettavasti joudutte nyt kuuntelemaan minua Pia Sirola, joka on ollut mun työparina tekemässä tätä kuljetuspalvelujen selvitystä, niin hänet on vakinaistettu tuona työterveyslaitoksella. Ja sitten iski heti tietysti kaikki niin, että ei mitenkään päässyt tulemaan tässä enää mukaan. Mutta hei, mulla on tässä muutama dia ja mulla on myös kuvia ja mennään eteenpäin. Tässä on tämmöinen vanha kuva Kynnys ry, sää Kalle on joskus antanut sen mulle käyttöön ja mä käytän sitä runsaasti. Tää oli eli meitä olisi joka junaan. Helsingin rautatieasemalla on Kynnys ry:n ärhäköitä rampoja panttereita, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Ja ilokseni voin sanoa, että aika moneen junaan nykyään pääsee jo tällä hetkellä. Ja sitten mun käsittääkseni 11 esteetöntä kaukojuna-asemaa, jos voi päästä sitten pois myöskin junasta. Tämä on niinku täältä nykyaikaa. Mutta tämä on kiva. Mä haluaisin myöskin sanoa, että silloin aikoinaan, kun tuo kuva on julkaistu, niin siihen aikaan keskusteltiin 77, että joka aikaisemmin kuulukin tästä asiasta, kun mä oon puhunut, niin mä muistan sen, kun mä olin nuori tyttö, niin keskusteltiin voimakkaasti, että tarvitaanko invatakseja, ja se syy, miksi vastustettiin invataksien ottamista käyttöön, niin oli se, että kun meillä on ambulansseja. Ja tämä tarina oli tosi. Meidän täytyy aina miettiä vähän, mistä me tullaan, mutta meillä on aika hyviä. No, tässä on tämä vammaisten henkilöiden liikkumisen ja kuljetuspalveluun liittyvä järjestelmiä. Tästä puuttuu jotain kirja, varmaan huomaa heti, että joku puuttuu, mutta tässä on nyt näitä on liikkuminen ja kulkeminen, niin kuin J.P. sanoo, niin on ihan perusihmisoikeus. Ja me nykyään liikutaan enemmän kuin aikaisemmin. Ei pelkästään vammaiset henkilöt, vaan ihan kaikki me liikutaan. Meillä on työpaikat kauempana, se ei ole enää siinä saman navettapiirin, pihapiirin ympärillä navettaan meneminen, vaan nyt me mennään joka paikkaan. Mutta sitten tuossa on tuo joukkoliikenne ja palvelujen kutsuliikenne, matkojen yhdistelykeskukset, Kelan kyydit, hyvin ajankohtainen. Sitten on opetustoimen kuljetukset ja yleensäkin opiskeluun liittyvät. Sitten on vakuutusyhtiöt. Ja tuossa on sitten tuommoiset vammaisuuteen liittyvät, ne on, tai tähän sosiaalipuolen on SHL kuljetuspalvelut, vammaispalvelun kuljetuspalvelut ja palveluihin suoraan liittyvät kuljetukset. Eli me aika usein unohdetaan, että esimerkiksi kehitysvammaisten päivätoimintaan kuuluu kuljetukset tätä nykyään. Ja sitten on auton hankintaan liittyvä tuki, joka usein ajatellaan, että se on joku etu, että saa, mutta kysymyshän on liikkumisesta. Ja sitten mä oon laittanut tuonne rollaattorin tuonne nurkkaan, eli se sähkömopo, apuväline, keppi, niin sekin on liikkumista. Ja koska tämä asia on aika monimutkainen, ja niin kuin Anu sanoi, niin mä oon ollut tuossa Irjan LVM-työryhmässä istunut ja ihmetellyt. Mä kerran laskin, mä en jättänyt viime vuonna kuukauden siinä työaikaa ja sitten tehnyt ylityönä loput työt, THL:n piikki, yrittänyt ymmärtää tätä liikkumisen mysteeriä. Keväällä 2014 toteutettiin tämmöinen STM-rahoituksena, THL toteutti kuntakyselyn ja asiakashaastatteluja, että miten tämä oikeasti tämä härdeli siellä kunnissa toimii. Sosiaalityöntekijöiden näkökulmasta ja kuntatoimijoiden näkökulmasta, ja sitten otettiin myöskin asiakaskeskusteluja. Me kysyttiin, minkälaisia ongelmia ja kehittämistarpeita nähdään, minkälaisia konkreettisia vaatimuksia kuntien ja asiakkaiden tarpeisiin vastaamisen asettaa uudistetulle lainsäädännölle ja käytäntöjen kehittämiselle. Eli mitä meidän pitäisi ottaa huomioon. Ja siitä on nyt sit julkaistu tämmöinen iso plumakka, joka on sit netissä luettavissa. Niitä on ehkä yksi kappale tuolla ihan niin kuin näytillä vaan, että voi kosketella, jos haluaa. Sitten siellä on tuossa loppuun laitoin sen vieläkin, että samanaikaisesti Invalidiliitto yhdessä kuntoutussäätiön kanssa käynnisti invaliditon jäsenille, joilla saat tulemaan sähköposti, niille kyselyn. Ja se on julkaistu netissä ja se on Invalidiliiton sivuilla. Me tehtiin yhteistyötä, me yritettiin harmonisoida ja miettiä vähän, että mitä tässä löytyisi yhteistä näkökulmaa tai sitä samaa asiaa. Mä nyt haluan vielä sanoa tästä, että kuljetuksesta liikkumisen tämä työpaperi on THL:n ehdotukset. Me ollaan tehty kuntakysely, 190 kuntaa vastasi, noin 80% kunnista vastasi siihen. Sen peitto on aika iso. Sitten me tavattiin käyttäjäryhmiä ja meillä oli ilo olla, että Kuntaliiton edustaja Jaana, tuo Pirjo Poikonen oli mukana niille kierroksille ja meillä oli todella kivoja keskusteluja eri puolilla maata. Ja myöskin sitten Helsingissä ja Näkövammaisten keskusliitossa.
Me äänitettiin ne kaikki haastattelut ja ne keskustelut ja niiden perusteella me saatiin tämmöisen asiakasnäkökulmat. Mutta nämä ehdotukset on sitten THL rakentanut viime kesäkuussa. Ja ne on kesäkuun ehdotuksia. Mä olen niiden takana suurimmalta osalta, mutta nyt tekisin ehkä viilauksia. Sitten STM:ssä olemme tämä vammaislakien yhdistämistyöryhmä tekee omat ehdotuksensa, niin kuin Jaana kertoi maaliskuussa. Tai maaliskuussa loppui se työaika. Että nämä ei ole niin kuin nyt tulossa suoraan lakiin, mutta tämä on siellä taustatyöpaperina. Meidän lakimies Sanna Ahola sanoi, että mun pitää painottaa tätä. Että mä puhun ihan omiani. Tässä tulee usein semmoinen, alkaa elämään joku asiat liiankin voimakkaasti. Mutta ne on nyt seille varten sitä varten, että voitte kommentoida. Mutta tässä on sitten taustaa. Sitten kun ajatellaan se joka junaan lähteminen, niin vammaislaki muutos on, se kuljetuspalvelut on kasvanut huomattavasti. Et meillä on oli vuonna 1993, meillä on nyt niin kuin noin 102 000 ihmistä käyttää kuljetuspalveluja. Ja se on, tuossa on joku vika, huomaatteko? Ei se mitään, mutta se on, käyrä on oikea, eli se on noussut, se on kolminkertaistunut. Tai ihan, mä olen tosi pahoin, että jos näissä on joku vika näissä aina slaideissa, ne on kyllä tarkistettu aina autionkin toimesta, mutta tämä on mennyt ihan. Onko alueellinen mielestäni liikkumisrajoitteisille soveltuvaa joukkoliikennettä riittävästi? Me kysyttiin tästä, että miksi nämä ihmiset menee invataksiin? No, jos ne ei mahdu siihen bussiin. Aikoinaan muuten tutkittiin sitä, 70-luvulla vastustettiin matalalattiabusseja. Sanottiin, että vammaiset hidastaa sitä liikkumista, että jos kaikki rainaiset ihmiset menee. Mutta sitten ne huomasikin, että kun se on matala lattia, niin se on nopeampi. Kaikki menee nopeammin, kun ei könyä sinne monta rappua. Kaikki leidit turkkeineen ja sitten on joku kassi siinä. Eli se meni ihan hyvin. Mutta 65% kuntavastaajista oli sitä, että ei ole riittävästi joukkoliikennettä. Ja asiakkaat oli sitä, että matala lattia busseja ei ole tarpeeksi. Pitkän matkan bussit estettömiksi. No onnibussi on estetön, on käynyt katsomassa, sillä on kaksi paikkaa, pitää ilmoittaa edellisenä päivänä, milloin kaksi päivää aikaisemmin, jos sattuu tulemaan sinne. Haja-asutusalueiden asukkaat, heidän liikkumisensa turvaa. Tämä tuli hirveän voimakkaasti esille, että mitä me tehdään Iivantira-Ypykäs, joka on Itä-Karjalassa, siellä itärajalla. Koska ei siellä liiku mikään bussi, eikä mikään auto. Asiakkaan täytyy voida luottaa siihen, että käytettävissä oleva kalusto on estetöntä koko alueella, jolla asiakas aikoo liikkua. Eli se ketju pitäisi olla. Ja sitten sanottiin usein, että se on täynnä se bussi. Sitten se jääntyneenä se istut siinä pyörätuolin kanssa. Tai sitten sä et pääsekään pois. Te tiedätte, että minkälaisia ongelmia siinä on. Ajoaikojen tulisi koskea myös viikonloppuja, ruuhka-aikoja ja kulkuneuvojen esteettömyydestä tulisi tiedottaa aikataulussa ja pysäkeillä. Helsingissä on menty hyvin paljon eteenpäin näissä asioissa, ne pystytään hahmottamaan. Kympin ratikka, joka tulee esimerkiksi THL, niin on pääsääntöisesti saavutettava ja esteetön. Mutta missä tämä kuljetuspalvelujen kasvu on ollut? Ja mihin asiakasryhmiin tai mihinkä ikäryhmiin se on? Tuossa on tämmöinen kaaviot 2006-2013 ja näkyy se, että 0-17-vuotiailla se on pysynyt melko samana. 18-60-vuotiailla se on hienosta kasvua, mutta se kasvu on ollut yli 65-vuotiailla. Ja sitten mä laskin sen vielä, että 2006-2013, niin se on ollut tuossa korkeimmassa ikäluokassa yli 65-vuotiailla, niin 13 202 uutta päätöstä, kun se on ollut 18-64-vuotiailla 4382 ja lasten kohdalla 151 uutta päätöstä verrattuna 2006-2013. No tämähän on, että se painottuu tällä tavalla ja me tiedetään, että joissakin tilanteissa se on käynyt niin, että jos on sitten henkilö on kunnassa, joka on sosiaalihuoltolain mukaisia kuljetuspalveluja, niin se saattaa kaatua kaikki VPL:ään. Tämän lisäksi me ollaan sitten kysyttiin sitä, että mitä pitäisi tehdä pääasiassa ikääntymistä johtuvista syistä kuljetuspalveluja ei tulisi jatkossa järjestää vammaislainsäädännön avulla. Kysyttiin, että mitä mieltä olette. Ja 76% kuntavastaajista oli sitä mieltä täysin samaa mieltä. Asiakkailla tuli pikkusen toivetta siihen, että
tai ajatus oli, että mikäli ikäihminen menettää näkönsä yli 65-vuotiaana esimerkiksi näkönsä ja vammautuu, tulee hänenkin saada vammaispalvelulain mukaiset kuljetuspalvelut. Eli sellaista ikärajaa ei voisi olla suoranaisesti. Sitten kuljetuspalvelujen tilaamisesta muutama sana. Siis tuossa raportissa on ihan vaikka mitä kaikkea. Otan vain muutaman asian. Tekstiviestillä oli 24%, sähköpostilla 16% vastaavissa kunnista, muulla 12%. Ja 99% oli puhelimella soittamalla. Mutta asiakkaat koki, että esimerkiksi tekstiviestin käyttö ei ollut kaikissa kattavaa. Et näihin pitäisi kiinnittää. Et nämä on aika yksinkertaisia nyt jo niin kuin hoidettavissa olevia asioita. Et se on monimuotoisesti se tilaaminen toteutuu. Matkojen yhdistelystä kuntavastaajat olivat sitä mieltä, että se on tulevaisuudenkin palvelumuoto 40% ja lähes samaa mieltä oli 35%. No sitten tämä matka-alue, josta mä muutaman tarkemman asian. VPL:n mukaisten kuljetuspalvelun tarvittava muutos matka-alueeseen liittyen, niin kuntavastaajista, joita oli 161 tähän vastaukseen, että tarvitaan joku muutos tähän VPL:ään, niin täysin samaa mieltä oli 34 ja 25 oli lähes samaa mieltä. Eli yli puoli oli sitä mieltä, että jotakin muutosta. Ja sitten samalla kysyttiin, että mihin niitä VPL:n matkoja heidän alueellaan voi käyttää. Niin, kuljetuspalvelun ulkopuolella oli vain 28%, 67% ei saa missään vaiheessa. Lomapaikkakunnalla sai käyttää 36%. Ja sitten harrastustoimintaan sen kuljetuspalvelun alueen ulkopuolelle 40%. Ja tässä kohtaa mä mietin, että näistä luultavasti tehdään jokaisesta erillinen päätös. Ja pahimmassa tapauksessa aina eri tilanteisiin, että näitäkin kannattaa miettiä. Asiakasnäkökulman mukaan niin matka-alueita tulisi laajentaa ja kriteereitä järkevöittää yksilöllisen tarpeen mukaisesti, tämmöistä joustavuutta. Ja kehittämisehdotukseksi nousi sitten tämmöinen kilometripussi, joka on Hollannista napattu ajatus, että Hollannissa on tämmöisiä kilometrejä, henkilöllä on kortissa kilometrejä, joita hän sitten käyttää sen mukaan. Tätä me mietittiin monen työryhmän kanssa ja tässä on ehdotuskin sitten siihen suuntaan. Tässä on niitä muutama ehdotus. Opiskelu- ja työmatkoissa tuossa THL:n ehdotuksessa on, että jatkettaisiin samalla tavalla kuin nykyäänkin, että se olisi samansuuntainen. Sitten tulisi lisäksi kolme niin keskeistä vaihtoehtoa. Nykytilan hienosääntö, eli vähintään 72 matkaa 4 kuukaudessa. Eli luovuttaa sitä kuukausikohtaisesta ja siirryttäisiin tämmöiseen 4 kuukauden pompsaukseen. Sitten yhdistelmävaihtoehto, että olisi matkoja ja kilometrejä. Siitä vähän enemmän tuonempana. Sitten radikaali vaihto, että pelkkiä kilometrejä, myönnettäisiin kilometrejä, joita saisi käyttää koko maassa. Ja kaiken kaikkiaan näistä oli sellainen ajatus, että näitä pitäisi kehittää, kokeilla ja miettiä. Nämä vaatii oman kortin ja muun tämän tyyppisen. Että vähän niin kuin Irja sanoi tuosta sen ketjun, että sä pystyisit ketjulla kulkemaan sitten. Tämä yhdistelmän vaihtoehtoista on sellainen pikkuinen kuva, siinä lukee Kirkkonina Hämeenlinna. Ajatuksena on tuo keskellä oleva iso pyörylä, joka tarkoittaa sitä joukkoliikenteen ykkösvyöhykettä, joka vyöhykkeet on tulossa mitä todennäköisemmin koko maahan, niin ykkösvyöhykkeelle voisi saada siinä yhdistelmävaihtoehdossa matkoja, esimerkiksi joku määrä. Ja sen lisäksi voisi saada kilometrejä, jolloin jos henkilö lähtee Helsingistä Hämeenlinnaan, niin hän voisi mennä sillä esteettömällä junalla Hämeenlinnaan ja ottaa sit sieltä sillä omalla kilometrikukkarollaan maksaen sen matkan vaikka sinne Tuulokseen, jossa hänellä sattuisi olla mökki. Näistä ei tarvitsisi tehdä erikseen. Tai sitten jos menee rajan yli Espooseen, haluaa mennä, eikä se olekaan sillä ykkösvaihtoalueella, niin sitten maksaa sen ylimääräisen kilometrinä. Tämä on tämmöinen radikaali. Mutta sitten autosta. Auton hankinnan tuki, auton liittyvät välineet ja muutostyöt, siitä kysyttiin aika monta kysymystä. Itse olen sitä mieltä tällä hetkellä, että jos se on osa sitä liikkumisen kokonaisuutta, niin samalla tavalla kuin pyörätuoli tai sähköpyörätuoli ei mönkiä. Lapissa myönnetään hirveän paljon mönkiä tai aika hyvin paljon mönkijöitä ja muita, niin sitä pitäisi katsoa sitä liikkumista kokonaisuutena, jolloin auto on myöskin joissakin tilanteissa yksi vaihtoehto. Ja tässä yhteydessä meillä on esityksessä on, että esimerkiksi liisaus tai tämmöinen vuokraus voisi olla, eli kunta voisi liisata tai auttaa liisaamisessa ja vuokrata sen. Sen voisi tehdä jo nyt nykylainsäädännöllä. Toki se, että se meidän ehdotuksessa vaikuttaisi henkilön kilometreihin tai matkoihin. Mutta jos ajattelet, että jos henkilöllä on henkilökohtainen avustaja ja sitten hänellä olisi auto käytettävissä, niin ehkä kuljetuspalvelun tarvekin vähenisi.
Kokonaisuudessaan kysymys on kuitenkin joukkoliikenteen toimivuudesta, kalustojen merkityksestä, esimerkiksi neuvonnasta, ohjauksesta. Että olisi matkakeskus koko maassa, joka pystyisi neuvomaan, että miten sä pääset jonnekin paikkaan, paikasta A paikkaan B. Sitten mukautettu joukkoliikenne, kutsujoukkoliikenteen kehittäminen. Ja sitten aina tarvitaan jo tulevaisuudessakin yksilöllisiä ratkaisuja. Että ei tätä niin kuin sillä tavalla. Ja sitten meidän pitää muistaa, että me ollaan hirveän iso maa. Ja sitten meillä on tuo rannikkokin vielä. Tässä on tämmöinen kuvat näistä rannikkolautoista, jotka on esteettömiä sautatteja ainakin kannelle asti. Et kesällä ne on ihan kiva, mutta talvella vähän huonompi juttu. Kiitoksia. Ylitin aikani ehkä.